Katsotaan, saadaanko me varpulinjoille. Tämä on aina yhtä jännää. Tuolta. No. Nyt. Ei kun nyt varpu on mutta sä et ole itse täällä livessä. Sä oot linjoilla, mutta sä et ole livessä. Katsotaan. Tämä on aina yhtä haastavaa. Miksi ei täällä tapahdu mitään? Invite. Oota, nyt siellä lukee, että varpu ei pysty liittymään. No niin, nyt, entäs nyt? What? Miksei tää nyt tapahdu mitään? Pystyisikö, mä mietin, että no katsotaan ehkä, tää alkaa toimittaa aina yhtä haastavaa. Mutta pystyykö sä, varpu, jos sä näet tän, niin pystyykö sä niinku pyytää, että sä pääsisit liittyä? Koska tää ei nyt niinku kerta kaikkiaan lähde, tai mä en saa liitettyä sua. Invite. Nyt mä oon kutsunut sut. Ei onnistu. Joudutaanko me nyt aloittaa tää vielä uudelleen alusta? Katsotaan. Invite. No nyt on jotain ihmeellistä. Siis miksi? Eikö nyt? No niin. Mä olin just luovuttamassa. Tää on hyvä. Aina sitten, sit tulee se, että okei, ja sama, nyt mä lopetan tämän, kokeillaan uudelleen, mutta toimii. Mä luulen, että me ollaan vaan kärsimättömiä. Kyllä. Joo, kaikki ottaa aikansa. Ihanaa saada sut linjoille. Nyt siellä onkin jo hyvä määrä porukkaa, kun jouduttiin säätämään jonkun aikaa 3 minuuttia, niin aloitetaanko nyt sitten heti vaikka sillä, että kerrot sun tarinan, että miten sä oot päätynyt yrittäjäksi ja digiyrittäjäksi ja miksi juuri nimenomaan englanniksi? Ilman muuta. Hei, ihana olla täällä livessä teidän kanssa. Mun nimi on Rusila Varpu ja mä aloitin 2018 tammikuussa mun äitiyslomalla sillä lailla strategisesti tekemään mun bisnestä Her Finlandia niin, että mulla oli sellainen visio, että tästä tulee mun ammatti. Ja miten se homma lähti, niin se lähti 2016 syksyllä. Mä olin silloin kaupan-alan tehtävissä ja olin tämmöisessä kaupan alan seminaarissa. Ja sitten siellä mä näin tällaisen niin kuin Suomen kasvukyky-käppyrä-esityksen silloiselta elinkeinoministeriltä. Ja sitten mä sellainen, voi vitsi, että nyt me ollaan niin suossa näiden hommien kanssa täällä Suomessa, että olisiko jotain, mitä yksi nainen voisi tehdä tämän asian eteen. Ja sitten mulle tuli tämmöinen, että mä aloin seuraamaan, tekemään markkinatutkimusta, että okei, miten Suomeen voitaisiin tuoda kasvua. Ja sitten mä huomasin, että hetkonen, että ei itse asiassa ole somessa ketään suomalaista ihmistä, kuka kertoo Suomesta. Että löytyy paljon kansainvälisiä ihmisiä, jotka kertoo Suomesta, mutta silloin 2016 yksilöllä ei ollut ketään. Ja sitten mä olin sellainen, että okei, no ehkä mä voisin olla tämä tyyppi. Sitten mä tein sitä sen vuoden ajan ja mä sain valtavasti, ei mitään valtavaa kasvua, ihan siis satoja seuraajia Instagramissa ja tämmöistä pientä. Mä pidin silloin blogia, blogit oli silloin se juttu. Joo, mutta kyllä. Mitä ihmiset laittoi sähköpostia, mitä ihmiset laittoi kommentteja, ne oli jotenkin tosi pitkiä ja jotenkin siitä näkyi ja huokui se kiinnostus ja hirveästi kysymyksiä. Ja sitten mä totesin, että ei vitsi, että kyllä mä aion tehdä tästä ammatin. Ja sitten sitä mä lähdin tekemään mun koko vanhempainvapaan. Ja sitten kun mä palasin työelämään, niin mä itse asiassa vaihdoin sitten mun esihenkilöduuneista pois ja lähdin tekemään semmoista työtä, että mä olin markkinointitoimistossa osa-aikaisesti ja sitten mä tein tätä Her Finlandia aina samaa aikaa. Ja sitten pikkuhiljaa siitä eteenpäin. Tämä on aika monelle äitiyslomalaiselle on tapahtunut joku tämmöinen
ei välttämättä someen niin kuin, suuntautunut, mutta joku juttu semmoinen, että ei vitsi, että nyt lähdetäänkin johonkin ihan toiseen suuntaan. Mutta miten sä rohkenit lähteä opettaa just nimenomaan suomea, Kyllä. suomen kieltä? Mulla ei ole siis minkäänlaista suomen kielen opettajan koulutusta. Mun koulutus on siis, mä oon tuotantotalouden diplomi-insinööri, eli tämmöinen tekninen ja kaupallinen tausta mulla itselläni on. Mutta ensinnäkin mä oon opettajaperheestä, eli sitten olisi semmoinen pedagoginen tuki ja turva sieltä mun vanhemmilta ja tädeiltä ja kaikilta mahdollisilta. Mutta sitten myös se, että yksinkertaisesti mun yhteisö vaan pyysi sitä asiaa, että me halutaan oppia just sulta sitä suomen kieltä. Ja itse asiassa siitä, että mä en oo opettaja, tuli se mun valttikortti, koska ihmiset haluaa ostaa, niin kun ne valitsee valmentajan, ja sä sanotkin Erika tätä usein. Joo, kyllä, joo. Että ihmiset valitsee sen valmentajan, ei sitä, niin kuin sitä että keneltä se niin, tulee. Kyllä. Niin, kyllä. Oliko suurin osa niin kuin just Suomessa asuvia ulkomaalaisia vai ihan ulkomaalaisia ulkomailta vai teikö sä yhtään sellaista tutkimusta? Joo. Silloin kun mä aloitin, suurin osa oli ympäri ämpäri kaikkialta muualta, mutta ei Suomesta. Mutta tällä hetkellä 40% on Suomesta, tai no niin, on se edelleenkin. 40% on Suomesta ja 60% on muualta. Oliko sitä aikaa, kun Suomi ekan kerran mainittiin onnellisimpana kansana? Eikö me olla nyt oltu joku 7 vuotta putkea tai jotain? Itse asiassa joo, voiko se johtua meikästä? Niin. Joo, huomenna uutisissa, otsikoissa, Varpu Rusila. Joo. Ei vitsi. Mutta joo, siis se on ihan totta, että se Happiness Reportin ykkössijat on ollut nyt 7 vuotta. Niin. Mutta sä sanoit, että sul kesti aloittaminen niin kuin tosi kauan. Niin mistä se johtui ja miten sä pääsit sen yli? Sitä kysy monet, että miten jotenkin saada itsestään se, että nyt mä aloitan ja nyt mä alan tekemään, eikä mieti muiden mielipiteitä eikä muuta. Niin mistä sul johtui se? Se oli kyllä melkoinen polku ja ehkä se, että oli tosi outoa nähdä, mulla ei siis mitään taustaa kaikki mun niinku, missään somessa tai muuta, että kaikki mun kanavat aloitin täysin nollista. Ja se, mikä ehkä sitten kävi, oli se, että 2020 mun isä kuoli, ja sitten siinä kohtaa mä niinku ennen sitä, kun mun isä kuoli, niinku, totta kai siis ihan hirveä juttu, mutta jos mä niinku katon tämän bisneksen kehittämisen puolesta, tämän dramaattisen elämän kokemuksen, niin mä en niinku tykännyt mun omasta äänestä tai miten mä olin siellä kamerassa tai muuta. Mutta sitten kun mä rupesin sen jälkeen katsomaan itseäni videoilta, niin mä näin pelkästään mun isän sieltä. Joo. Ja sitten mä olin sellainen, että ei vitsi, että tämä video, että mulle tulee aina niin hyvä mieli, koska mä näen mun isän mun ilmeissä. Ja se oli aika semmoinen parantava kokemus sen kautta. Joo. Ja sitten vaan se, että se niin kuin iho kasvaa sitä tehdessä. Nyt tuli hirveä tämmöinen englannin kielikukkanen tässä, joka on tosi tyypillistä, kun mä teen englanniksi koko ajan kaikkea. Mutta että mä muistan silloin 2018 mun ensimmäinen semmoinen somekohu, kun mä kirjoitin jotain huonosti ja tavallaan ihmiset tuli sieltä ympäri ämpäri somea. Ja siis mä niin kuin valvoin 2 yötä. Mä olin vaan niin kuin, että mä olin aivan rikki. Mä en voinut ymmärtää, että kaikki ei tykkääkään musta ja niin kuin miten niin kuin ihmiset ei ymmärrä, mitä mä yritän sanoa. Niin se oli tosi rankkaa. Mä muistan vieläkin, kuinka rikki mä olin siitä. Ja sitten nykyään... Muistatko niin mikä se oli? Joo, mä muistan. Se oli se, että siis Suomessa kun... Mä pelottaa vielä. Okei. Mä kerron, että mä naurattaa, että mä todetaan... Linkitän se sitten jälkeen. Ei, siis mä sanoin, että Suomessa on epätyypillistä tipata ravintoloissa. Okei. Että se on aika harvinaista verrattuna, koska tavallaan mun yleisö, jenkit ja muuta, ne tippaa koko ajan kaikesta. Ja sitten mä sanoin, että Suomessa on harvinaista se, että tipataan. No, että se on ekstra hyvää palvelua. Ketkä sitten niinku tuli lankoja pitkin? No siis ymmärrettävästi siis Suomen niin kuin ravintolatyöntekijät, koska siis onhan se ihan hirveetä, että tavallaan sittenhän se vaikuttaa niihin tippeihin, mitä tulee ulkomaalaisilta. Okei. Ja se oli ihan ymmärrettävä
niin Niin, kuin joo, joo, heiltä niin kuin kyllä. se vastaus, että he niin kuin loukkaantui siitä tosi paljon, että mä sanoin sen sillä lailla Okei. ääneen niille kansainväliselle yleisölle, koska sieltähän ne tikit Niin, tulee. niin, kyllä, vahingossa. Niin. Eikö se nyt niin voida ääneen sanoa, Niin, siis että se tällainen ei ole? suomalaisittain tavallaan meidän verotushan niin ei halua semmoista, että sun pitäisi verottajalle ilmoittaa ne kaikki tulot tavallaan, että Niin, yltippeinä saat ja näin pois. on olet Sanoa tätä. aiheuttanut. Mutta ilmeisesti vieläkään en ole tätä asiaa käsitellyt. Joo, Mut ja joo, seuraava kysymys olikin sitten, että, että mitkä ovat sun suurimmat haasteet kansainvälisissä digimarkkinoissa, niin me nyt voidaan sitten mennä näihin eroihin. Ihan hirveästi, sullahan ei ole suomalaista yleisöä. Her Finland on kokonaan englanniksi, ja nyt sitten tämä uusi Varpurusila digimarkkinoinnin puoli, niin se on myös englanniksi. Toki suomalaiset voi myös niin kun, ostaa sulta kursseja ja seurata sua, mutta tavallaan sä kohdennat sitä ulkomaalaisille. kyllä. Et se on vain pieni osa on suomalaisia, mikä on tietysti ihan mahtavaa kummastakin kanavasta, että on suomalaisia, mutta kyllä mä lähtökohtaisesti teen niin kuin sillä kansainvälisellä näkökulmalla sitä, että mikä kiinnostaa kansainvälistä ihmistä. Businesspuolella tietysti ne tavallaan ei ole mitenkään sellaista, koska bisnesasiat on universaaleja, mutta sitten se kielihän vaikuttaa tosi paljon siihen, että kuka sitä kuluttaa sitä sisältöä. Kyllä. Hei, sitä me ei muuten puhuttu missään. Me ollaan 2 kertaa sun kanssa soiteltu aikaisemmin ihan vaan tiedoksi niin kuin kaikille, jotka on linjoilla, että niin kuin somessa ollaan törmätty ja pari kertaa vasta puhuttu. Niin onko sä matkustellut paljon? Tai tavallaan, että niin kuin, miten sä löydät oman ulkomaalaisen yleisön niin kuin omaksesi? Tai niin, miten sun on helppo puhutella niitä? Joo, mä oon asunut ulkomailla useaseen otteeseen, ja sitä kautta tavallaan se, niin kun, se että mä aloin kirjoittaa niitä kaikkia kulttuurisia eroja, on ollut siellä taustalla koko ajan, että ihan sieltä parikymppisestä, kun olen ollut ensimmäisiä kertoja Niin, asunut ulkomailla, niin pakkohan se on tavallaan olla, aina niin, huomasi. niin, et sä muuten niitä juttuja näe. Kyllä. Kyllä. Joo. Eli sen kautta, joo. Kyllä. Okei. No hei, sitten mennään nyt sitten myös tähän aiheeseen, että affiliate-markkinoinnin hyödyntäminen digituotteiden myymisessä. Niin kerro vaikka siitä, että miten sä hyödynnät sitä sun omien digituotteiden myymisessä. Ja sitten sen jälkeen sä saat kertoa myös niin niistä sun affituotteista, että mitä sulla on, mutta jos tää nyt ensimmäisenä. Joo, eli miten mä hyödynnän niitä mun omien digituotteiden myymisestä. Kyllä. Yes. Ja kerro, mitä digituotteet sulla nyt vielä on. Mä ajattelin, että jos ei nyt vielä tullut selväksi niin kuin tässä kaikille. Ilman muuta. Eli tosiaan mulla on Her Finlandin puolella suomen kieleen ja kulttuuriin ja verkostoitumiseen työelämätapoihin liittyviä digituotteita. Ja siellä mulla on sellainen kokonaisuus, että kun ihminen tulee mun opiskelijaksi tai asiakkaaksi, niin sitten hänellä on myös kaikilla mahdollisuus liittyä mun affiliateiksi. Ja mä uskon siihen affiliate-markkinoinnin voimaan tosi paljon, niihin suositteluihin, ja mä uskon, että sitä tehdään niin kuin yhdessä sitä tavallaan liiketoimintaa. Ja mun tapauksessa se tarkoittaa sitä, että mä tarjoan 40% myyntituoton kaikille mun affiliateille, niin että se heidän tekninen eväste, eli se, että tavallaan se muistaa se mun ohjelma, sen affiliatein, että kenet hän on tuonut sitten sinne mun maailmaan, niin se on niin kuin vuoden voimassa. Eli myös se on tosi pitkä. Se on tosi pitkä. Yleensä se on sen 45-90 päivää maksimissaan. Harvat tekee edes niin pitkään. Mutta sulla on vuoden. Joo. Kyllä. Ja mä uskon siihen, että tavallaan kun sen affiliatein kautta tai sen suosittelun kautta, niin ne affiliatithan lainaa sitä heidän luottamusta niin kuin mulle, että sen heidän suosittelun takia sitten se kauppa toteutuu, niin silloin kyllä myöskin se splitti niin kuin kuvastaa sitä. Ja mun tuotteiden hinnat on siellä 69-149 €, eli sitten se on kerta affiliate-tulot on noin 450 ehkä keskimäärin per affiliate-ostos. Ja
mä käytän semmoista alustaa kuin Teachable sen kanssa, niin se tulee kaikki tosi automaattisesti, että siitä on kyllä saanut tosi paljon kiitosta, että se on sellainen helppo järjestelmä käyttää, koska kaikki on helppoja. Ja tämä oli itse asiassa, mä Varpullekin myönsin, että Teachables, niin se on ensimmäinen kerta, kun mä siitä kuulen, että ennen Varpua mä en ole kuullut. Tämän liven jälkeen varmasti kirjoitetaan kaikki ylös, koska mä oon itse kuullut ainoana järkevänä, niin kuin Stan Store on suositeltu ja sitä olen käyttänyt jonkun verran. Mutta Teachables on nyt sitten uusi. Tai ei uusi, mutta niin kuin mulle uusi. Joo. Ja sitten toinen, mitä mä teen affiliatein kanssa, on se, että sit kun mulla on kampanjoita, kun tietysti sitten aina, niin kun mulla on itselläni kaupan alan tausta, niin mä uskon tosi vahvasti siihen niin kuin myynnillisyyteen siellä somessa, että se myynti on sitä auttamista, ja se on mun tehtävä niin kuin yrittäjänä muistuttaa ja kertoa siitä mahdollisuudesta, että mun ihmisillä on ottaa se askel mun kanssa. Niin sitten mulla on esimerkiksi affiliateille myyntikilpailuja, eli nyt esimerkiksi viime viikolla meillä oli toi suomen kielen kampanja, jossa mä tarjosin kaikille mun affiliateille semmoisen ekstra bonuspalkinnon joka päivä, kuka toi eniten sit myyntiä, niin sai 150 € vielä sitten päälle, komissioiden päälle. Oho, joka päivä, viikon jokaisena päivänä. Se oli 3 päivän kilpailu. Päivän kilpailu, no mutta joka tapauksessa. Joo, sen jäähuolsota oli siinä jaossa. Joo. Minkä verran, osaatko niinku heittää prosenteissa, niin sun myynnistä tulee affejen kautta? Myynnistä prosenteissa tulee, se ei, se on 10% varmaan keskivertaisesti. Ja sitten se vaikuttaa tosi paljon se affiliate, että miten paljon se affiliate itse tekee sitten tietysti, että miten hän promoi ja markkinoi. Että kyllä parhaimmat mun affiliateit on saanut vaikka 1 000 kuussa. Joo, no se on aika hyvin. Joo. Ja korkea komissio, koska siis useinhan niin kuin missään affituotteissa niin ei ole kyllä 40% komissiota, paitsi sitten jossain niin kuin ihan tosi high-ticket-tuotteissa. Niin ihan loistava mahdollisuus. Mä näen tuon loistavana mahdollisuutena etenkin just niin kuin joillekin, joiden tilinmarkkinarako on vaikka joku tai niin kuin eläminen ulkomailla suomalaisena. Lapset kuitenkin puhuu suomea tai toivoo pysyvänsä siinä. Ja sitten jos tarvii sulta vaikka ostaa niitä valmennuksia, sitten pääsee itse myös niin kuin mainostamaan niitä. Kyllä. Joo. No kerro sitten, että kenen affina sä oot ja minkä verran sä sillä tienaat? Kyllä. Mulla on Her Finlandissa muutama affikokonaisuus, joista varmaan isoin on booking.com, eli kuitenkin Her Finland liittyy tosi paljon siihen niin kuin maan matkailuun, joten sitten mä suosittelen mahtavia majoituspaikkoja täällä Suomessa, ja sitä kautta sitten se Booking on sellainen. Toinen on sitten Amazon, ja Amazonissa se komissio on aika pieni. Kyllä. Ja se, mitä Amazonissa kannattaa huomioida, että he on kyllä aika taitavia, he on kaupan alan ammattilaisia, että he kyllä viilailee niitä prosentteja aina välillä. Vasti. Ja eikö viimeisin ole, että ne ei träkkää sitä muuta kuin 24 tuntia, vai onko mä ihan väärässä? Joo, se on tosi lyhyt se niiden evästeaika. Niin, että jos Varpun evästeen aika on 1 vuosi, niin Amazonilla se on 1 päivä. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että jos mä näen Varpulla nyt vaikka Varpu mainostaisi shampoota, mikä on Amazonin kautta, niin mun täytyy saman tien, että silloin kun mä klikkaan sen, niin viedä se ostomaaliin. Tai mulla on 24 tuntia ja sitten se vanhenee. Yep. Mutta sitten taas Varpun tapauksessa, kun se on sen vuoden, niin jos joku on tänään klikannut sitä sun linkkiä, niin siellä on vuosi aikaa käydä ostamassa. Ja sä tienaat sen komission affina. Kyllä. Joo. Kyllä. Ja sitten mä myöskin toimin affiliateina muiden sellaisten digituotteiden kanssa. Eli sitten täällä esimerkiksi Suomi-markkinaraalla meitä on useampi tämmöinen digituotteiden tekijä. Ja heillä on esimerkiksi tämmöinen yhdellä mun kollegalla on tämmöinen relokaatiopalvelu, jolloin mä toimin hänen affiliateina siihen, koska mulla ei ole sellaista palvelua,
enkä niin kuin ole kiinnostunut siitä puolesta, niin sitten mun on ilo ja kunnia auttaa sitten mun yhteisön jäseniä, kun he tarvitsevat sellaista palvelua, niin siihen. Okei, mielenkiintoista. Onko sulla jotain appeja tai työkaluja, minkä affina sä oot tuohon päälle vai? Sitten voitaisiin hypätäkin tuonne mun business-puolelle. Niin, kyllä, joo, niin, koska tänä, nyt on kaksi eri, joo. joo, vähän niin kuin, tässä on niin kuin kaksi lonkeroa, mitä auttelen. Eli kun autan suomalaisuuteen tutustamisessa ja kaikessa Suomeen liittyvässä, niin sitten mä autan myöskin yrittäjiä tässä online-bisneksen, digituotteiden ja sen somen kaupalliseen hyödyntämiseen niin, että vaikka se Instagram, että se ei ole pelkästään vaan sitä markkinointia, vaan että sillä myöskin tehdään rahaa, erityisesti saadaan niitä konversioita liittyen niihin omiin digituotemyynteihin. Niin sitten siellä mulla on tällainen starter pack, joka opettaa ihan alusta alkaen sen koko, että jos sä haluat tehdä kansainvälistä liiketoimintaa omien digituotteiden avulla, että miten sä löydät sen sun oman kansainvälisesti houkuttelevan digituotteen, miten sä hinnoittelet sen. Jos sulla ei ole vielä yritystä, se käy läpi ihan kaikki, miten sä perustat sen yrityksen, ja sitten se käy vielä sen markkinoinnin läpi, että miten sä launchaat sen niin, että se lähtee varmalta pohjalta ja koko se tavallaan se setappi, koska siellä on aika paljon sitä todella paljon, kyllä, joo. Ja kuulostaa siis tosi kattavalta paketilta. Ja siellä myöskin mulla on affiliate-mahdollisuus, eli jos se puoli kiinnostaa, niin se on sitten sellainen affiliate-termeen high ticket-mahdollisuus olla affina siellä. Ja sitten sitä kautta mä suosittelen ehdottomasti tätä Teachablea, josta voinkin kohta kertoa lisää, minkä takia se on mun mielestä yksi parhaimpia alustoja. Sitten Stanstorea, joka on mun toinen alusta. Ja voidaan siitäkin kohta jutella vähän, minkä takia verrataan niitä. Mä luulen, että moni haluaa kuulla semmoisen selkeän vertailun. Niin, joo. Kyllä. Ja sitten mä oon ollut itse tosi tyytyväinen sellaiseen sähköpostialustaan kuin MailerLite, niin mä toimin sen affiliateina. Ja sitten kilpailija. Ja sitten on myöskin sellaisia noita alvipalveluita niin kuin KV-kentässä, koska se verotus on vähän erilainen sitten siellä KV-kentässä. Kyllä, ja sitten tuleehan näitä appeja nyt hirveä kasa. Sitten tulee vielä yksi mun lemppari appi nimeltä ManyChat. ManyChat, joo, kyllä. On kyllä ollut ihan todella isossa roolissa mun bisneksen kasvun kanssa. Eli ManyChat on semmoinen palvelu, että sen sijaan, että sä pyytäisit sun seuraajia siihen, että käy klikkaamassa linkkiä bioissa tai mene storeihin ja klikkaa tätä, niin ihmiset ei jaksa enää semmoista nykyään tehdä, vaan parempi tapa, jolla tulee paljon enemmän sitä konversiota, on se, että sanoo siellä sun Reelsin kuvatekstissä, että kommentoit tämä ja sitten saat tämän resurssin tai saat tämän linkin, niin se ManyChat tekee sen sulle automaattisesti. Ja se on niin ihan... Joo, ja jos Varpun Her Finlandilla on 190 000 seuraajaa, niin sul tuskin on aikaa vastailla kaikkiin viesteihin, mitä sieltä tulee. Voin vaan kuvitella, mikä määrä siellä on kaikkea. Kyllä, se helpottaa ihan tosi paljon ja on todella tärkeässä osassa sen myynnin tekemisessä. Mä oon just siinä vaiheessa, että mä oon siirtymässä siihen. Mulla on myös paljon suositellut sitä ja mä oon paljon miettinyt sitä, mutta sitten siinä on aina ollut joko. Ja mä ajattelin, että kyllä mä vielä pärjään. Mutta kyllä niin kuin tämmöinen tili, missä on 4000 seuraajaa, niin kyllä sielläkin tulee niin kuin 10 viestejä päivittäin. Ja usein toistuu ne samat niin kuin kysymykset. Niihin voisi kyllä olla joku niin kuin yhtenäinen vastaus sitten ManyChatilta. Joo, kyllä. Ehdottomasti. Mulla on se tällä mun uudella business-tililläkin, missä on 1600 seuraajaa, niin mä käytän sitä sielläkin jo, että se kyllä helpottaa tosi paljon. No niin. Et siinä kuulitte listan, ja tämä listakin löytyy varmasti, kirjoitetaan se ylös, niin sitten muutkin saa tietää. Et siis affiliate-mahdollisuus on kyllä niin kuin, että etsikää, tutkikaa kaikilla äpeillä, kaikilla työkaluilla. Kaikkialla on affiliate-ohjelma ja mahdollisuus. Kyllä. Menestyneillä on mentori. Tämä tuli yhdeltä seuraajalta. Mun mielestä oli tosi hyvä kysymys. Mistä te olette löytäneet omanne ja mikä on mentori? Milloin investoida mentoriin? Tosi hyvä kysymys. Kyllä. Mulla on ollut mentoreita ihan silloin, kun mä aloitin
aloitin mun uran, niin ensimmäinen mentori, jonka mä otin, oli siihen, että niin kuin englanniksi sanotaan messaging, että tavallaan miten sä pystyt sanottamaan sen sanan, ne lauseet niin, että ne oikeasti tavoittaa sen sun kohdeyleisen. Ja ja se oli todella hyvä investointi. Ja sitten nyt mulla on itse asiassa kaksi mentoria. Kyllä, no joo, sitä. Yksi Amerikassa ja yksi Briteissä. Ja on kyllä ollut ihan supertyytyväinen heihin kumpaankin. Että mun mielestä vaikka se kirpasee, niin mentorin tai valmentajan, joka tekee täsmälleen sitä samaa juttua, minkä te haluatte tehdä, niin se on ollut mulle parhaimpia investointeja koko mun uralla, koska siis on niin paljon sitä asiaa, ja sitten kun tämän kaiken yleensä niin kuin tekee tosi paljon vaikeammaksi omassa päässään, sitten kun se kysyy mentorilta, niin se on niin päivän selvää, että välillä on sellainen, että mitä mä edes mietin, mutta siis sä et pääse siihen lopputulekseen ilman sitä mentoria. Se on ihan uskomaton. Kyllä, joo. Joo, mulla on itselläni myös ollut monia mentoreita. Mä en ehkä pysty edes laskemaan niitä, mutta niin tähän affiliate-markkinointiin ja just nimenomaan niin digibisnekseen, niin nyt sitten ihan niin viimeisen, mitä mä sanon, 2 kuukauden aikana olen ottanut. Ja se on kyllä, niin kuin siis, taisin sanoa heti alkuun, että ei vitsi, että olisinpa ottanut mentorin paljon aikaisemmin. Että tuntuu, että kun olisi hukannut niin kuin aikaa, heittänyt aikaa roskikseen, että nyt nämä asiat onkin yhtäkkiä mulle tosi selkeitä, niin ehdottomasti suosittelen kyllä muillekin. Mutta me puhuttiin Varpunkaan ennen tätä puhelua, että tämä on vähän tämmöinen epäsuomalainen, tai jotenkin niin kuin suomalaisilla on semmoinen, me puhuttiin siitä, että mistä asenne tulee, että on pakko pärjätä niin kuin itse, että ei verkostoiduta, ei pyydetä apua. Niin nämä on näitä niin kuin meidän suomalaisia piirteitä ja heikkouksia. Kyllä. Ja heti kun sanoo, että mulla on mentori, niin kyllä niin kuin, suurin osa reaktioista on aika semmoisia, että mitä joo, ei mitenkään positiivisia. Mutta sitä ei voi ymmärtää ennen kuin, sen mentorin on itselleen ottanut. Se on semmoinen. Kyllä. Joo, ja kyllä. Sitten mullakin on ollut, mäkin olen niin ailahdellut mun yrittäjyyden aikana siinä, että mulla on ollut mentori, sitten mä oon ollut vähän aikaa, että no kyllä nythän mä oon osaan. Kyllä minäkin. Ja sitten on mennyt sillä pari vuotta sillä että ei vitsi, tää on taas takkoista, ja sitten tavallaan heittää vaan pakettia seinälle ja katsoo, että ei tääkään toiminut. Että tavallaan se mentori, mikä siinä on niin kuin musta isompi juttuja, on se, että, tai ainakin mulle, on se, että mä aloitan tosi paljon. Että jos joku ei toimi, niin mä en jaksa kokeilla tai miettiä sitä, että tavallaan, että pitäisi kokeilla aika monta kertaa sitä juttua ennen kuin se lähtee toimii, vaan mä hyppään heti seuraavaan juttuun. Että okei, no se ei nyt toiminut mun markkinarakoon. Tämä varmaan johtuu siitä, että mun markkinarako on niin pieni. Tämä Suomi on niin pieni markkinarako. Mun on pakko kokeilla jotain muuta. Niin sitten mun loppujen lopuksi on just se, että no mä sanoinkin Erikalle, että mä oon monetisoinut mun bisneksen siis 7 tavalla. Niin. Ja joo, totta kai tässä kohtaa se on tosi kiva juttu, koska niistä tosi moni on passiivisia, ja tavallaan niin kuin se kokonaisuus on sitten jees. Mutta summa summarum on, että niin kuin se, että jos mä olisin keskittynyt siihen niistä isoimpaa ja tehnyt sitä alusta alkaen mentorin kanssa sillä niin kuin, tiedätkö, että nyt vaan, niin kuin, että miten tämän saa skaalattua kaikista nopeiten, niin mä veikkaan, että niin kuin se, kyllä tässä varmaan on mennyt 100 000 euroja. Niin. Ja tästä tullaankin kysymykseen, mikä oli, että miten hallitset oman ajankäytön ja varmistat, ettei työ vie liikaa energiaa arjessa. Joo, mä en ole kyllä tämän asian ekspertti, että mä rakastan mun työtä, mä rakastan tätä online-bisnestä ja sitä vapautta, minkä se tuo mulle. Se, että mä en ole siinä niin kuin Office 8-4 elämässä, vaan mä saan luoda niin kuin niitä mun tuotteita ja tehdä niin kuin kampanjoita ja olla siellä mun asiakkaiden iholla ja niissä arjen tuoksinnassa ja tehdä sitä somen kautta. Joten mun työhän ei tunnu mulle ikinä työtä, joten mä voin tehdä sitä siis niin paljon kuin vaan sielu sietää. Ja mun mies on siis tehnyt mulle 3 interventioa
Interventiota, joo, joo. näiden 7 vuoden ajalla, koska tämä on välillä melkoinen ongelma, koska sitten tavallaan mulla vaan hajoaa se, tai katoaa se ajantaju. Kyllä, joo. Ja samaa voin sanoa minä, ja mä luulen, että siellä on ruudun toisella puolella aika moni muukin, jotka on hyvin rakastuneita siihen, mitä ne tekee, ja sitähän voisi tehdä niin kuin ihan vaikka 247 viikkotolkulla. Mutta yhden jutun mä haluan sanoa tästä. No. Mä kyllä pidän en kyllä ekana 3 vuotena pitänyt varmaan yhtään lomaa, mutta seuraavat 4 vuotta niin oon pitänyt kyllä aina lomat. Niin sä sanoit, joo. Tää niin. on kyllä, koska multa välillä kysytään, että jos tekee tämmöisen somebisneksen, niin onko sitten aina tavallaan siellä somessa, niin ei ole. Et mä pidän 3-4 viikon kesäloman, meillä on lapsia syys- ja talvilomat, mä pidän joululomalla 2 viikkoa kiinni, ja se ei ole kyllä, niin kuin, tai että jos mä joutuisin koko ajan tekemään sitä somea, niin sitten tämä ei olisi mun juttu, niin mä haluan kaikille sanoa, että se on mahdollista, ja niin kuin niitä lomia pitää tehdä. Ja no mitä silloin tapahtuu, kun sä oot lomalla? No okei, katsotaan muistaaks mä mun toisenkin jutun, nyt tuli hirveästi asiaa. Mä sanon aika tämän. Eli kun menee lomalle, niin älä koskaan ilmoita sinun yleisöllesi, että sinä menet nyt lomalle, vaan lähet vaan lomalle, koska kukaan ei niin kuin, vaikka sulla olisi iso yhteisö, niin ei ne siellä kyttää, että onko se lomalla? Onko Varpu nyt lomalla vai ei. Eli sen kun vaan lähet, et vaan postaa mitään, ja sitten kun tuut takaisin, niin ei tarvi myöskään laittaa sillä hei, I'm back. Eli tämä tuo semmoista ihan turhaa psykologista epävarmuutta siihen, että tavallaan se sun seuraaja, asiakas ei tavallaan pysty luottamaan siihen, oot se vai et ole siellä. Sillä ei ole mitään merkitystä, koska se niin kuin, tavallaan ei se, sun seuraajista ei ne kaikki näe sun kaikkia postauksia, ne näkee ne postaukset, mitkä on resonoi, niin sillä ei ole mitään merkitystä sitten, että onko sä ollut lomalla vai ei. Eli ensinnäkään tätä ei tarvitse miettiä, ei tarvitse niin kuin tehdä mitään virallista ilmoitusta, sen kun lähet vaan ja tuut takaisin. Ja sitten toinen pointti, mitä mä haluan sanoa tällä, että koska rakastan niin paljon työtäni, että teen koko ajan töitä, niin sehän ei tarkoita, että mä oon Instagramissa, koska se, mitä myöskin, kun on alkanut someyrittäjäksi, niin ainakin mulla tarkoittaa sitä, että siis some on mulle työ, joten mä en pysty olemaan somessa mun vapaa-aikana. Joo. Mä en yksinkertaisesti pysty, koska mä en pysty katsoa videoita ilman, että mä mietin, että olipa hyvä koukku. Hei, kivasti käytetty tätä kameraa. Hetkonen, tää introvertti hauska läppä voisi sopiikin tähän ja tähän juttuun. Ootas mä tallennan tämän mun tänne bisneskansio. Mun pää vaan alkaa surraamaan niin kuin työjuttuja. Niin sitä, niin kuin mä näen sen itse niin kuin plussana, että mun mies varmaan on enemmän somessa kuin mä. Niin. Joo, puhelin täytyy laittaa niin kuin lomalla ihan täysin jonnekin muualle. Kyllä, huomaan sen itsekin. Ja se on yllättävää, mutta sitä niin kuin, että miten minäkin vielä, kun mä oon vasta aloittanut maaliskuussa, niin tammikuussa saatoin viettää 2-3 tuntia helposti päivässä selailemaan kaikkien tuttujen tuntemattomien niin kuin juttuja, niin sitä ei tee enää ollenkaan. Ei ollenkaan. Mutta jotenkin se on helpottavaa niin kuin se, että tajuu sen, että ei vitsi, että oikeasti, että, niin kuin, että tämä mitä mä nyt tässä teen, niin mulle maksetaan tästä. Niin kuin, että mä en tee tätä enää vaan ihan niin kuin ilmatteeksi huvikseni, vaan tämä on oikeasti niin kuin työtä. Kyllä. Miinuspuoli on se, että mulle ei hajuukaan niin kuin valitettavasti, mitä mun kaverille kuuluu. Just näin, joo. Se on huono juttu. Mutta mä oon saanut paljon palautetta. Joo, mutta ei vaan pysty, ei siellä somessa vaan niin kuin tee mieli olla sitten, koska se on työtä. Niin sitten siellä tekee sen postauksen, siellä tekee ne storit, siellä tekee sen, mä näen niin kuin yksityisviestin on tosi tärkeä asiakaspalvelukanava ja myöskin tavallaan, että niin sitä hyödyntää, niin sen tekee sillä työminällä, sillä isolla sydämellä siihen työhön, mutta ei siellä sitten tule kupeksittua muuta. Kyllä. Hei, me sanottiin, että me vertailtaisiin Stanstore ja Teachables, niin pitäisikö meidän tehdä se nyt tässä kohtaa? Joo, tehdään vaan. Minkä takia, koska mäkin huomasin, vai sanoiko sä mulle, ehkä mä huomasin, eli sulla on Varpu Rusila-puolella, sä käytät Stanstore, jos menee sinne sun profiiliin, linkki biossa, niin siellä näkyy, että se on Stanstore, mutta sitten Her Finlandin puolella on Teachables. Kyllä, se on juuri näin.
Ja syy on siis siinä, että Teachableissa on semmoinen harvinainen ominaisuus, jota ei ole tyyli missään muussa platassa, joka on se, että kun on kansainvälisiä digituotteita, niin tämä ihana tax-homma. Eli niitä verotushommia pitää tehdä niin, että sä maksat verot siihen maahan, missä se sun ostaja on. Ja jos vaikka myy jenkkeihin, niin sulla on kaikki osavaltiot, joissa on kaikissa erilainen sales tax. Ja Teachable on sellainen niin kuin homma, että siellä pystyy tekemään semmoisen automaattisen back-office-toiminnon, mikä tarkoittaa, että se ottaa se alusta sulta 2% siitä sun myynnistä, mutta se hoitaa sulle sen niin kuin veron laittamisen ihan just sinne oikeaan paikkaan asti. Mikä tarkoittaa sitä, että kirjanpitäjä tai sinä niin saa vaan semmoisen puhtaan, ihanan kaavion, jossa on ne alvittomat tulot ja ne kaikki on niin kuin oikein suoraan. Ja tämä oli mulle tosi iso niin kuin asia silloin varsinkin uran alussa, kun ei ollut niin kuin mitään hajua siitä, että miten ne verot nyt menee oikein. Niin kuin mä huomasin, että Teachable oli sellainen alusta, josta ne oli suoraan laitettu. Huomasitko, sä otit sen käyttöön jo silloin, kun sä teit yksityishenkilön ennen kuin sulla oli yritystä? Vai sitten vasta siinä vaiheessa, kun sulla oli jo yritys? Mä en ole itse asiassa koskaan tehnyt mun bisnestä ilman yritystä. Eli mä oon ollut eka toiminut yrittäjä ja sitten nyt mulla on osakeyhtiö. Okei. Joo, ja ehkä sillain täytyy sanoa, että mun ymmärryksen mukaan niin sitä niin kuin näitä omia digituotteita kansainvälisesti ei mun tietääkseni pysty myymään kevytyrittäjänä. Okei. Eli se on nyt tärkeä huomioida. Eli tässä kohtaa, koska korjaa Eera, jos mä oon väärästä, mutta suomalaisia... Mä en uskalla sanoa mitään, koska mulle tulee sitten niinku linjoja pitkin kaikki. Jos Tilimimmi on linjoilla, niin kommentoi, koska hän tietää kirjanpidon ja verotuksen. No mä nyökyttelen täällä päätäni vaan, että joo, kyllä. Mä voin sanoa omasta puolestani, että mä oon 99% varma, että jos haluaa kansainvälisen digibisneksen, niin sun on pakko perustaa se sivutoiminen toiminimi tai se osakeyhtiö, jotta sä pystyt ottamaan ne maksut vastaan niiltä Teachablesta tai Stanstoresta. Joo. Että tällainen se menee musta niin täällä mun alalla. Joo. No sen mä tiedän, että mä oon niin itse yksityishenkilönä verkkosivujen kautta myynyt digituotetta, mutta mä en ole kuulunut silloin alvirekisteriin, koska alvirekisterissähän on se 15 000 euron raja, mutta joo, me ei ehkä mennä tähän sen enempää. Mä itse asiassa pidin siis tiistaina webinaarin affiliate-markkinointitulojen verotuksesta ja kirjanpidosta, mutta se oli just nimenomaan niin kuin Suomessa. Eli sun tilanne on niin tavallaan eri, kun sun täytyy ottaa kansainvälinen verotus myös huomioon. Se ongelma, mikä siinä mun mielestä tulee, niin kuin se ensimmäinen ongelma, mikä siinä tulee, on se, että niin Teachable kuin Stanstorenkin, ne tarvii niin kuin tavallaan sen sun niin kuin vastatilin, mihin ne laittaa ne tulot. Niin. Ja jos on kevyt yrittäjä, niin kevyt yrittäjällä on vaan se yksi yhteinen tili. Niin kuin, sieltähän sä laskutat, mutta sä et voi tavallaan mun ymmärtääkseni ottaa niitä. Niin kuin tavallaan, että kun sinne ei voi laittaa mitään vastatiliä, että se voi laittaa mitään ukon yleistä laskutustiliä sinne. Ohjatkaa nämä mulle. Niin silloin se ei toimi. Että ton mä oon kysynyt kevyt yrittäjä niin kuin paikoista Suomesta aikanaan, ja kaikista sanottiin, että tämä ei niin kuin sen takia toimi. Että ihan jo pelkästään, että tavallaan ei tarvitse edes mun ymmärtääkseni mennä tuonne alvi noihin rekisterihommiin, vaan se tavallaan posahtaa jo siinä kohtaa, että sä et saa laitettua sitä niin kuin business-tiliä sinne vastatiliksi. Joo, okei. Mutta sä sanoit meidän ekaspuhelussa, että nämä on sellaisia asioita, mitä ei kannata mitkä ei niin kuin tulisi olla kuitenkaan, tai niiden yli on vaan jotenkin päästävä ja on aloitettava. Ja sitten siinä kohtaa, kun sitä rahaa alkaa tulee ovista ja ikkunoista, tai edes sen verran, että niin kuin sitä tekee mieli nostaa sieltä jostain, niin siitä alkaa miettiä niitä
Ja mä oon ihan täysin samaa mieltä. Mä olin itse jumissa pitkään just kanssa niin kuin affiliate-markkinointitulojen verotukseen ja verottajan kanssa. Ja kuinka monta kertaa puhelimessa ja mä ajattelin, että ei vitsi, että nyt mä joudun vankilaan, kun mä mokaan tänne. Ja olisin toivonut semmoista henkilöä, niin kuin Karita mulla on nyt onneksi, mutta Karita tuli niin kuin vasta liian myöhään tähän juttuun, että koko kevään mä ajattelin, että ei vitsi, että ei tämä ole mitenkään mahdollista, että ei Suomen, ei sitä mahdollisteta täällä, että en mä voi, ei, niin kuin ei. Mutta kyllä se kaikki selviää, niin kuin, että kaikki on mahdollista kyllä. Mulla on samat kokemukset. Tuntuu, että siinä alussa, kun aloitti niin kun sitä tietoa kaiveli, niin kaikki on tosi mustavalkoista. Mutta nyt kun on tässä tullut tehtyä erinäisiä hommia 7 vuoden aikana, niin on käynyt hyvin selväksi, että ei se ole niin mustavalkoista. Ja myöskin verottajalle ihan mahtavaa asiakaspalvelua. Jos tekee virheitä, niin ne pystyy korjaamaan ja muuta. Että se on todellakin niin, että tavallaan se ongelma, kun aloittaa, niin ei ole se, että miten se verotus menee, vaan se ongelma on se, että miten sä niin kuin saat ihmiset kiinni, miten sä pystyt pitämään heidän huomion, että sä saat tavallaan ne niin kuin somevideot toimimaan niin, että ne ottaa ne ihmiset haltuun. Ja sitten miten sä teet sen sun viestinnän niin siinä sillä lailla, että se sun ideaali ihminen tekee sen ostoksen sit aikanaan. Kaikki ostaa omalla ajallaan, mutta että miten sä saat sen NS-myyntiputken sillain tehtyä, niin se ostopolun. Ja siihen se niin kuin kaikki energia pitäisi laittaa. Kyllä. Sitten se verohommat, kun sitä myyntiä alkaa tulemaan tosiaan, niin sitten kyllä, voi alkaa miettiä. Sitten voi palkata vaikka 2 itselleen kirjanpitäjän tai veroasiantuntijan tai mitä tahansa. Niitä kyllä saatavilla. Ja säkin, mutta sä oot aloittanut, niin siis tiedätkö, sä oot aloittanut melkein 10 vuotta sitten. Mikä vuosi nyt on? No ei nyt ihan 10 vuotta sitten, mutta kuitenkin niin kuin paljon aikaisemmin kuin minä, niin silloin asiat on ollut varmaan vielä epäselvempiä. Joo, kyllä se Teachable tuntui siihen aikaan ainoalta vaihtoehdolta, koska se oli vaan sillä, että okei, tämä ratkaisee mun kaikki ongelmat, mä otan vaan tämän. Ja sinänsä siis mä oon tosi tyytyväinen siihen, se on markkinajohtaja niin kuin mun markkina-alueella, joten se on ollut tosi luontainen valinta. Siellä on niin kuin hyvät tämmöiset, niin kuin sanotaan, miten mä nyt sanoisin. Se on tosi tärkeä digituotteiden myynnissä, että sulla on tämmöisiä toiminnallisuuksia siinä, kun se ihminen ostaa sen tuotteen. Että sulla on tämmöinen niin sanottu ehdotus siinä kassalla jo, että minkä lisätuotteen se voisi ostaa se ihminen. Ja sitten, kun hän on ostanut sen ensimmäisen tuotteen, niin hän saa ainakin vähintään yhden ehdotuksen, minkä muun tuotteen hän voisi ostaa sulta. Ja sitä kautta se yhden asiakkaan ostoskori tuplaantuu, triplaantuu, jopa 10-kertaistuu silloin, kun se asiakas oikeasti on siinä niin kuin mielentilassa, että nyt hän haluaa ratkaista tämän haasteen, joka hänellä on. Ja sen takia tavallaan noi on ihan hirveän tärkeitä ominaisuuksia siinä alustalla. Ja tätä mä en tajunnut ollenkaan siinä alussa ajatella. Ja luojan kiitos Teachablella on ne hyvät jutut, koska jos mä olisin valinnut jonkun niin kuin törpömmän alustan, niin se olisi tarkoittanut, että mä olisin joutunut siirtämään kaikki mun siinä kohtaa sitten, kun mä tajusin tämän, niin kuin mä olin tehnyt silloin niin kuin 2-3 ilmaistuotetta ja sitten mä olin tehnyt 2 tuotetta. Ja sitten mä tajusin, että ei vitsi, että tällähän tätä rahaa tässä niin kuin mun liiketoiminnassa tehdään, että nämä pitää niin kuin tavallaan klimpittää yhteen nämä tuotteet. Niin sitten se oli mahdollista siellä Teachablessa, mutta se ei ole läheskään mahdollista kaikilla alustoilla ja se oli tosi tärkeää. Ja Stanstores... Niin, joo, no sitä mä olin just kysymässä. Sitä mä olin kysymässä. No sitten, minkä takia mä valitsin siis Stanstoren sitten, koska mulla on Teachableissa nämä Her Finlandit, niin minkä takia mä valitsin sen tänne business-puoleen, niin syy oli se, että Stanstore on optimoinut ihan hurjan hyvin sen heidän ostopolun, koska niin kuin loppujen lopuksi se tavallaan, mistä se sun ostos, niin kuin, että sä saat sen ostoksen, ihmisen ostamaan sen sun tuotteen, niin sillä on tosi iso merkitys, minkälainen se ostokokemus on siinä niin kuin myyntisivulla tai checkout-pageillä. Ja Stanstorella on kieltämättä ihan hurjan hyvä se nimenomaan Instagramiin. Ja koska mun isoin kanava on Instagram,
niin ihan vaan sen takia, että niin kun mun pitää niin kun olla niin kun yrittäjänä hereillä niistä työkaluista, että miten ne niin kun päivittyy ja muuta, niin mä halusin ottaa toisen työkalun siihen. No Stanstore on ihan loistava siinä konversiossa, miten helppo se on, miten nopea silloin tehdä niitä tuotteita, joka nopeuttaa siinä alussa, kun tavallaan on todennäköistä, että joutuu vähän etsiskelemään sitä, että no niin kuin, mikä on se setup, jolla sä lähdet rakentamaan sitä sun tuoteportfolioa, niin Stanstorella niin kuin, ei mene siihen aikaan, että sä teet niin kuin, niitä myyntisivuja niin kuin 2 viikkoa, koska sitten välillä siinä voi kestää tosi kauan. Mutta siinä on se huono puoli, että siellä ei pysty sitä tax-hommaa tekemään, eli sitten se kaatuu mun niskaan, mun kirjanpidon niskaan, tai sitten tämmöisen ulkopuolisen kumppanin niskaan, joka tekee sen sitten maksusta. Ja Stanstoressa ei nyt sit pystynyt ottaa affeja, eikö vaan? Että se onnistui ainoastaan tuolla Teachableissa. Joo, eli Stanstorella on ihan hurjan hyvä affiohjelma itsellään, eli siellä sitten saa tätä niin kuin jatkuvaa tuloa kaikista niistä ihmisistä, ketkä liittyy sun Stanstore-linkillä ja ottaa itse Stanstoren. Mutta valitettavasti siellä ei ainakaan vielä ole sellaista niin kuin ohjelmaa, mitä Teachablella on, että tavallaan ostamalla jonkun toisen tuotteen sä voit myös liittyä heidän affiohjelmaan. Kyllä. Mä luulen, että semmoinen voi tulla, koska he on tosi ketteriä ja nopeita. Joo, menee eteenpäin, kyllä. Joo. Jatkuva kehitys. Siellä tuli kysymys, että Varpu, lähditkö suoraan rakentamaan omaa digituotetta vai aloititko affiliate-markkinoinnin ensin? Ihan superhyvä kysymys. Arvaa mitä, siis mä oon kyllä aloittanut affimarkkinoinnin ensin, koska mä oon aloittanut niin kuin sillä blogilla. Ja silloin niin, mä oon laittanut varmaan ekat artikkeleihin affiliate. Blogi ei olemassa vielä. Joo, herfinland.com. Okei, no niin, täytyypä käydä lukemassa. Eli affiliate-markkinoinnilla mä oon ensin alkanut, mutta siis digituotteet ehdottomasti mun isoin tärkein liiketoimintapuro. Kyllä. Joo, siitä siitä mä halusinkin vähän puhua just, että mikä sulla on ihan huiman suuri tili, 190 000 seuraajaa siellä Her Finlandin puolella, niin mitkä sun, osaatko sä sanoa niin kuin prosenteissa tai euroissa, että mitkä sun affitulot on? Eli nyt ei niin kuin lasketa niitä digituotteita ollenkaan tähän, eli ihan vaan niin kuin ManyChatin tai Stanstoren tai mitä Amazon-tuotteita sulla oli tai muuta, niin niistä. Hyvä koska kysymys. sä saisit sanoa, että silloin koska me maanantaina puhuttiin, että vaikka tili onkin iso, niin ne affitulot ei kuitenkaan, ne ei ihan huimia ole. Eikö Joo, eli tässä on tosi tärkeää siinä affitulojen niin kuin muodostumisessa on tosi tärkeää niin kuin se oma markkinarako. Eli annan nyt esimerkin Her Finlandin puolella. Her Finland on, niin kuin se on lifestyle-tili, niin siellä ne affituotteet on sellaisia tyypiltään, että se komissio annetaan kerran ja se ei toistu. Mutta sitten kaikilla business-puolen markkinaraoilla on tosi tyypillistä, että ne affiliate-tulot on niinku toistuvaa laatua. Eli sä saat joka kuukaudelta tai kerran vuodessa sen, kenet sä oot ihanasti auttanut sinne niinku tiettyyn ohjelmaan, niin sitten sä saat hänestä sen palkkion. Ja se tuo sen ihan mielettömän eron. Eli mun lifestyle-puolen Her Finlandin affitulot, siis puhutaan ihan satasista. Että 500-1000 euroa kuussa. Joo. Verrattuna sitten muihin tuloihin. Kerroksä meille sun muista tuloista? Niin. Se on tosi pientä, että kuitenkin sitten on 5-numeroisia lukuja vaikka digituotteista, niin. Se on niinku hurjan iso ero. Tän mä halusin tuoda esille just sen takia, kun paljon niin kuin omissa asiakkaissani ja seuraajissa tulee paljon kysymystä, että no eikö se olisi kannattavaa kuitenkin niin kuin lähteä tavoittelemaan englanninkielistä yleisöä, että jos mä voin saavuttaa vaikka 200 000 seuraajaa, niin silloinhan mun affitulot voi olla ihan jotain valtavia, mutta kun ei se vaan
mene niin. Siinä on niin paljon tekijöitä. Joo, että se markkinarako on tosi suuressa roolissa, että sitten taas jos se sun intohimo on vaikka vaurastuminen tai joku sen tyyppiset business-alat, joissa sä pystyt niin sitten ne on ihan valtavan niin kuin isot ne affitulot. Et esimerkiksi mun tällä business-mentorilla, niin hän saa varmaan siis 800-1,000,000 niin kuin dollaria vuodessa niitä affiliate-tuloja, koska hän on tehnyt niin monta vuotta ja hän auttaa nimenomaan siellä business-puolella. Ja kun eihän se ole keneltäkään pois. Ja itsekin aina kun on saanut mentorilta jonkun hyvän suosituksen, niin on liittynyt hänen affiliate-koodien kanssa, koska se ei ole multa mitään pois. Ja sitten tässä on semmoinen ihme pyramidihuijauskeskustelu, mitä Erika toikin. Kyllä, joo. Itse koen, että kun ei se ole multa mitään pois, me joudun joka tapauksessa maksaa siitä järjestelmästä. Tämä online business on sellaista, että mulla on koko ajan mulla on varmaan 10 kuukausi velotuksellista ohjelmaa, joita mä vaan yksinkertaisesti tarviin tähän, koska mä haluan automatisoida kaiken turhan pois, koska mä haluan olla mun perheen kanssa, mä haluan viettää sitä vapaa-aikaa. Niin mulla on tosi paljon niin kuin automatisointia siellä taustalla, että kaikki toimii sen kautta. Niin miksi mä antaisin sitä splittiä? Sehän menee sen yrityksen hyväksi tai sitten sen mun ihanan mentori, joka on auttanut. Kyllä, juuri näin. No mitkä sun tulot on? Sä et vastannut niin kuin digituotteista. Kerro niin kuin, vaikka ihan sieltä alusta asti, että kuinka kauan sulla on niin kuin kestänyt, miten sä oot selvinnyt tämän ja mitä sä teet tänään, mitä sulla on ollut viime kuun tulot? Eli ensimmäinen 100 000 tuli 2022 elokuussa, eli silloin mä olin tehnyt 3,5 vuotta, 2019-2002. Mä aloitin 2019 huhtikuussa ja 2022 elokuussa tuli ensimmäinen 100 000. Ja mun paras digituotekuukausi on ollut yli 20 000. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja tästä me puhuttiin, että tämä on tämmöinen niin kuin koko ajan opettelee puhua niistä ääneen, koska mullakin on, ja mä puhun huomattavasti pienemmistä summista, mutta niin kuin on ihan alusta asti tuntunut siltä, että mitä ihmiset nyt ajattelee, että uskaltaako näitä puhua ja näin. Mutta kun mun mielestä jotenkin niin kuin, tämähän herättää just teidät siellä, kaikki ketkä on sen linjoilla, niin tajuamaan sen, että tämäkin on mahdollista. Kyllä. Halutaanko kertoa vielä siitä niin kuin, digituote kuluttaja-yrityspuoli jutusta. Joo, kerrotaan vaan. Kyllä. Ehkä se mikä on myös mielenkiintoista, on se, että sit kun on se oma digituote, niin kun se niin kuin pystyy skaalaamaan niin moneen suuntaan. Eli esimerkiksi noin Her Finlandin tuotteet, sen lisäksi, että mä teen kuluttajamyyntiä suoraan täältä somen kautta, niin mä oon pystynyt kaupallistamaan niitä myös sitten sinne yrityspuolelle ja B2B-puolelle, koska tavallaan sitten kun sulla on se digituote, se yksi ohjelma, niin esimerkiksi yritykset voi ostaa sulta lisenssin sinne niin, että heidän työntekijät pääsee sinne mukaan tai heidän sidosryhmät pääsee sinne mukaan. Eli ja tämä oli, sanoitko sä jo tässä puhelussa, mä aloin miettiä sitä, että kun sulla on 7 tavallaan tapaa, millä sä tienaat, niin tämä oli nyt niinku niistä yksi. Joo. Kyllä, ja tämä on myös ehkä ollut semmoinen mun yrittäjyyden heikkous, koska mä niinku olen aina hyppelehtinyt toisesta toiseen. Että eka kun on ollut sillä tavalla, että no tämä voisi nyt kasvaa vähän nopeammin, että ehkä tämä ei olekaan nyt tämä juttu, niin sitten mä oon taas kokeillut, että pitäisikö tehdä sitten tämmöinen uusi lisäjuttu. Niin, siis nyt niitä tosiaan on niinku ihan dropshippausta ja on sitten digituotteita ja on affiliateja ja näin poispäin. Että tässä niinku vaan ei ole niinku yhtä tapaa ei ole tehdä tästä sitä omaa unelmatyötä, vaan on sitähän ei sanota muuten, että mutta sanotaan, että miljonäärillä on keskimäärin 7 tulon lähdettä, niin nyt sä olet menossa kohti sitä. Eikö sitä kohti, kyllä. Kyllä. Ihan loistavaa. Ihanaa, kun saatiin tämä tehty. Mä luulen, että tässä oli tosi paljon tärkeää tietoa monelle seuraajalle. Siellä on
paljon mä tiedän teitä, jotka on kiinnostunut just nimenomaan englannin kielellä tekemisestä, niin kiitos kun tulit, sano vaan. Pakko mainostaa vielä, että jos hirvittää se, että kaikki suomalaiset näkee, että mitä sitä yrittää, niin sehän on kyllä niin tässä englanniksi tekemisen yksi mahtava juttu, että kukaan suomalainen ei kyllä sitä tiedä. Että tavallaan vasta niin kuin, tänä vuonna ehkä ihmiset, niin kuin suomalaiset on niin kuin alkanut huomaamaan, mutta niin. kun on niin iso tili, että nyt se niin kuin alkaa näkyä ihan niin kuin supisuomalaisillekin, vaikka sitä Kyllä. ei ole ennäs tarkoitettu. Mutta sitä ennen niin kuin ihan ei kyllä kukaan tiennyt, mitä mä teen. Joo, ja se on just siis algoritmi. Sun kohdeyleisö on ulkomaalaiset, joita kiinnostaa suomi ja suomen kieli jollain tapaa. Joku kysyy vielä, kerkeä kysyä, että ehdittekö jo aluksi puhua siitä, miten Varpu rohkenit lähteä tekemään kielenopetusta digituotteena, kun tausta on muualla. Kyllä me kerettiin, eikö vaan? Tästä niin tulee tallenne, kunhan mä saan sen tallennettua tästä näin. Eli ihan sieltä, tämä oli niinku yksi ensimmäisiä kysymyksiä. Niin käykää katsomassa. Oliko meillä vielä jotain? Laittakaa Varpulle YV, jos teitä kiinnostaa Varpun businesspuoli, tai miksei Her Finlandkin, mutta mä luulen, että nyt kun monen kanssa on puhuttu jo siitä ja on tullut kysymyksiä niin kuin englannin kielellä tekemisessä ja digimarkkinoista nimenomaan markkinoinnista, niin Varpu osaa auttaa teitä. Mä ohjaan mielelläni niin kuin Varpulle teidät, koska mulla on niin eri yleisö ja eri markkina. Hei, kiitos, oli ihan mahtavaa olla täällä livessä. Ihanaa. Moikka, ihanaa, viikonloppu, eikö vaan? Viikonloppu on tulossa, ihanaa, tulevaa, alkavaa viikonloppua kaikille. Ja ehkä me keksitään joskus vielä joku muu juttu, jostain dropshippingistä. Kyllä, saa laittaa myös meille kummalle vaan ideoita siitä, Kyllä. Että jatketaanko live-keskusteluja jollain muulla, tai mennäänkö syvemmälle jostain tietyssä aiheessa, mikä teitä kiinnostaa. Kyllä. Ihanaa, mutta mä lopetan tän täältä näin ja moi moi! Moi moi! Kunhan mä keksin, miten tää lopetetaan. Mulla ei ole mitään.